että aamulla kun tullaan töihin, niin moikataan tuota logoa ja sitten kun lähdetään kotiin, niin moikataan sitä logoa. Jukka, sä olit viikonloppuna Formula 1 ja ihastelemassa ja selostamassa ja se on sulle tuttu maailma pitkän ajan takaa. Formula 1:ssähän jokainen tietää, mitä pitää tehdä. Kulttuuri on siellä hyvin voimakkaasti läsnä. Miten sun mielestä Formula 1:ssä organisaatiokulttuuri erityisesti näkyy ja minkälaisia vahvuuksia se siellä sun kokemuksen mukaan luo ja tuo? No sehän oikeastaan se laji elää kulttuurista. Siis Formula 1 on iso kulttuurillinen ympäristö. Ja siellä on kuitenkin tänä päivänä 11 tiimiä, jotka kilpailee toistensa kanssa. Vähän samalla lailla kuin ollaan vaikka jalkapallossa tai jääkiekossakin. Ja ne on sillä sinänsä joukkueita, mutta kun siinä on semmoinen tilanne Formula 1:ssä, että esimerkiksi kommunikaatiolla on iso merkitys. Myös se kulttuurin luominen, että jokaisen pitää oikeasti tietää, mitä ne tekee, koska millä sekunnilla, ihan siis sekunnin tarkkuudella. Ja jos ajatellaan vaikka, otetaan esimerkiksi tämmöinen juttu, missä se kulttuuri näkyy, on se, että se on hyvin semmoista kurinalaista esimerkiksi kommunikointi sikäli, että jokainenhan käyttää sekä kilpailun aikana että myös kilpailun ulkopuolella kokouksissa, niin kaikilla on luurit korvilla. Ja idea on siis se, että jos kommunikaatio ei tuollaisessa lajissa, jos ajetaan pitkälle yli 300 kilometriä tunnissa ja on joku tämmöinen kommunikaatiohikka, niin se tarkoittaa sitä, että parhaimmillaan me päästään, vaikka radio vaikka pettäisi autossa, niin se tarkoittaa parhaimmillaan sitä, että ehkä tullaan maaliin, ehkä saadaan pisteitä, ehkä jopa voitetaan vaikka jo radiota, mutta pahimmillaan voi tapahtua niin, että joku kuolee. Ja se on aina siinä lähellä se tekee siitä kulttuurista siis sellaisen, että tämä asia otetaan vakavasti. Ja siellä ei oteta olla, siellä on myöskin se tilanne, että sä et voi niin kuin, heti jos huomataan, että sä et ole ihan skarppi, niin sä joudut jollain tavalla syyniin. Ja siellä nyt nykypäivänä, koska autotehtaat on mukana, niin tämmöinen kulttuuriasia, ja koska ne on niin kuin, esimerkiksi Mercedes vaikka, otetaan esimerkiksi, niin niillä ei ole varaa tehdä mitään niin kuin kulttuurisia virheitä tai tämmöisiä, niin kuin, mitkä sanotaan tämmöisiä, niin kuin, mitä työkulttuurissa voi olla, esimerkiksi keskinäistä kahinaa tai arvostelua tai toisen kulttuurin, siis niin kuin toisen kansallisuuden tai kulttuurin arvostelemista. Ja tämä on yksi puoli, mutta sitten toinen kulttuuripuoli Formula 1, siis niin kuin kaikessa urheilussa on se, että yksi joukkue yhden joukkueen puolesta ja kukaan ei koskaan nouse sen joukkueen yläpuolelle tai tässä tapauksessa tallin yläpuolelle. Toinen on vähän samanlainen, kun kaikki on vähintään nähnyt, ellei jopa lukenut 3 muskettisoturia, yksi kaikkien ja kaikki yhden puolesta. Ja sehän on niin kuin kulttuurillinen asia hyvin voimakkaasti ja aika tämmöinen niin kuin militanttinen tausta tietyllä tavalla. Ja hyvässä organisaatiossahan kulttuuri ja hyvä kulttuuri tarkoittaa sitä, että jokainen tietää, mitä pitää tehdä ilman, että kukaan käskee. Sehän on ikään kuin tämmöinen niin kuin toiminnallisen kulttuurin ydin. Että jokaisella on selkeää, ei pelkästään oma rooli, vaan myös kaikkien rooli. Ja se oman tekemisen tärkeys ihan riippumatta siitä, että onko se ulkoapäin katsoen pieni tai suuri se tehtävä. Ja varmaan Formula 1 on sellainen, missä se niinku supererikoisesti korostuu. Et mä en usko, että yhdenkään pilttuun lattialta löytyy roskia, että siivoja on ihan yhtä tärkeässä roolissa kuin renkaan tai mutterin kiinnittävä mekanikko. On, mutta sitten toisaalta nyt kun sä sanoit siivooja, niin okei, radan henkilökunnassa voi olla siivoja, jotka pitää siitä fasiliteetista, niin kuin koko siitä radan vaikka roskista huolta, mutta se kulttuuri on semmoinen, että jos jotain tippuu, niin sä nostat
eikö niin kuka tahansa. Kyllä. Et sinne, mä väitän, että kehittyy isolle osalle niiden tiimien henkilökunnasta, niin kehittyy semmoinen silmä sille. Kaikillahan ei ole silmää esimerkiksi siisteydelle Ei ole. tai järjestykselle, mutta se kehittyy niin, että jokainen ymmärtää sen, että jos mä seison sen roskan vieressä ja sitten joku kaveri, jota enemmän häiritsee se roska, ja se tulee heti sanomaan. Joo. Ja se menee heti semmoiseksi kiljuulun puolelle vähintään ja sitten välillä vähän tuimaa katsetta. Joo. Sen takia se on ihan tämmöinen, sanotaan vaan englantilainen sanoo, että se on ihan default, että pidetään, koska siinä on myös se puoli, että silloin kun ollaan autojen kanssa tekemisissä, eli ollaan siellä varikkopilttuussa, niin siellähän ne epäpuhtaudet ja kaikki korostuu, koska siinä autoon ei saa mennä mihinkään kohtaan mitään. Vaikka jonkun ilmanottoaukon eteen ei saa lentää vaikka lehti. Se menee tähän. Sitten taas on toisella puolella varikkoahan on sitten toimistot ja tämmöiset PR-tilat. Ja siellä on sitten taas eri systeemit, mutta standardit on samat. Joo. Mun mielestä on ihan hyvä analogia yritystoimintaan, johtamiseen, yrityksessä toimimiseen tai missä tahansa organisaatiossa ihan yhtä hyvin tietysti toimii vaikka perheyhteisössä. Että jokaisella on vastuu kaikesta, eikä voi jättää omaa poteroaan hoitamatta ajatukselle, että joku toinen tulee ja hoitaa sen. Ja mielestäni siinä on hyvä. Formuloissahan se varmaan korostuu, että kaikki, jotka pääsee, varsinkin tänä päivänä varmaan 70-80-luvulla tilanne oli toinen, kun vielä ihan rennosti ajeltiin rööki huulessa, mutta kaikki, jotka pyrkii siihen toimintaympäristöön, niin on jo lähtökohtaisesti asenteellisesti hyvin ammattimaisia ja täydellisyyteen pyrkiviä. Sitten taas yrityksissähän aika usein suvaitaan semmoista keskinkertaisuutta, jos se kauniisti sanotaan ja se saattaa sitten taas, tai yleensä ruokkii vääränlaista toimintakulttuuria. Jos me hyväksytään joltain huonoa käytöstä, niin se alkaa leviämään koko organisaatioon. Se on vähän niin kuin ilmiö, mikä me nähdään yhteiskuntatasolla tällä hetkellä, että jos me suvaitaan joltain huonoa käytöstä, niin se alkaa leviämään ja aiheuttamaan isoja ongelmia. Toi on hyvä toi käytös. Sehän on kuitenkin semmoinen asia, että ehkä tuo Formula 1 on vähän äärimmäinen merkki, mutta kyllä mäkin olen nähnyt yrityksiä, joissa on varsinkin perheyhtiöitä, ehkä yrityksiä semmoisia, missä niin kuin omistajien tahtotila ja tämmöinen. Mä nyt otan yhden yrityksen esimerkiksi tästä, josta mulle tulee semmoinen kuva, että on kiilto. Ja mä tapasin aikoinaan Muotoilun yhteydessä Erkki Soljan, joka on jo siirtynyt, siellä on jo sukupolvenvaihdos tehty ja näin poispäin, mutta siinä on jotain semmoista niin kuin skarppimaisuutta siinä tekemisessä. Kaikki on okei, he ovat myöskin alalla, missä puhtaudella on merkitystä. Niin. Sitten toinen esimerkki oli nykyinen tuon Powerparkin omistaja Jorma Lilbakka, jolla oli siis merkittävä metalliteollisuusyhtiö, on edelleenkin. Niin sekin oli hyvin, siis se oli ne mitä siellä tehtiin, niin siinä oli semmoista hienoa mekaniikkaa ja kaikkea tämmöistä. Niin sitten sekin ympäristö tekee valmiiksi, jos sä teet jotain koneikkoja, jotka on todella tarkkoja niissä, ei ehkä välttämättä lasertarkkoja, siellä kuitenkin silloin tehtiin myöskin paljon tämmöistä metallityöstöä ja näin poispäin. Niin kyllä se korostuu siinä, mitä saadaan aikaan, koska sitten tämmöinen, missä ollaan mekaniikan kanssa tekemisissä, niin se mahdollisuus siihen, että joku menee pieleen. Mutta sitten semmoinen, tämä on mun mielestä iso haaste yrityksille, yritysmaailmassa se, että sä voit myydä työntekijälle ja työntekijä voi ostaa sen firman maineen, eikö niin, tai halun olla tällä alalla tässä yrityksessä töissä, mutta millä sä saat kaikki nousemaan siihen tilanteeseen. Vedetään nyt vaikka sitä Formula 1, koska siellähän sua mitataan joka toinen viikonloppu, että jokaista mitataan siitä, että jos me voitetaan, niin kaikki saa bonarit, jonkinlaiset bonarit. Kyllä. Tai sitten kauden lopussa, missä me ollaan. Niin se skarppius pysyy siellä.
Ja miten semmoista niin kuin voitaisiin luoda yrityksiin. Ja yksi asia mun mielestä on se, että nyt mä oon aika paljon ollut teollisuuden kanssa tekemisissä, niin kuin nyt äsken tuli ilmi, ja siihen liittyvien niin kuin johtajien kanssa. Mutta niitähän yhdistää niitä yhtiöitä, missä käytetään esimerkiksi suojavaatteita niin, tai työhaalareita. Ja silloinhan sulla on uniformu päällä. Ja se jotenkin, mä väitän, että sillä on iso merkitys, että kun sä pukeudut aamulla mielellään joka päivä sen logon alle, niin silloin sä niin kuin elät sitä omalla tavallaan. Kaikilla tämä nyt ehkä yleistämistä. Mutta mä otan tässä nyt kuitenkin yhden tarinan mukaan tästä Formula 1, koska mä oon niin kuin brändi-ihminen, mä uskon brändeihin ja brändin voimaan, siis ei pelkästään kaupallisesti, vaan se, että mun mielestä on tärkeää, että sä oikeasti tunnistat, kenelle sä teet töitä. Silläkin on merkitystä siihen niin kuin sitoutumisen tasoon. Ja mä tein silloin aikoinaan hetken aikaa Mika Salon kanssa töitä ja olin hänen manageritiimissä ja silloin tästä on Anno Domini vuosia kyllä takana, mutta kaikki muistaa kuitenkin se, kun Schumacher kuitenkin edelleen häntä seurataan, vaikka ikävästi kävikin rinteessä, niin Schumacher loukkaantui vakavasti ja Mika Salo pääsi ajamaan Ferraria ja sitten mä tulin siinä mukana, mun piti järjestellä sitä asioita. Ja kun mä menin ensimmäistä kertaa sinne Ferrarille, totta kai se oli mulle hieno juttu, mä olin ollut siis Maranellossa aikaisemminkin, mutta pääsin niin kuin Formula 1 tehtaalle, mutta sitten mua esiteltiin se ja tässä tapahtuu näin ja näin. Ja sitten se oli siellä seinällä, siellä niin kuin tehtaan, tai workshop, ehkä se on ehkä oikea sana, mutta oli siellä nyt kuitenkin rakennettiin kilpa-autoja. Ja siellä oli sellainen iso Ferrarin logo siellä seinällä. Ja mä kiinnitin niin huomiota, katoin sitä, ja se kaveri, joka näytti mua niitä paikkoja, sanoi, että joo, että on semmoinen juttu, että semmoinen tarina kertoo, ja käytännössäkin näkyy, että aamulla, kun tullaan töihin, niin moikataan logoa, ja sitten kun lähdetään kotiin, niin moikataan sitä logoa. Ja se on varmaan alun perin ollut niin kuin liittynyt Enzo Ferrarin niin kuin henkilöön. Kyllä. Ja tämä on ehkä semmoinen juttu, mikä mun mielestä yrityksissä, että johtajat sais semmoisen niin kuin statuksen itselleen, että on hyvä äijä, hyvä lady, että on mukana mä haluan olla. Ja niitä totta kai niitä on koko ajan. Mutta miten niitä saataisiin, kun hyvin usein se, mä mietin aina tämmöistä insentiiviä, onko se insentiivitä, kun sä saat, niin se, että jos olet määritysasemassa, niin sä pidät niin kuin itsestäänselvyytenä, että prosessit menee niin kuin, tai toisinpäin. Kun minä kerron johtajana esimerkiksi meidän uuden strategian, niin mä oletan, että totta kai nämä ymmärtää, mitä mä sanon. Ja samaan aikaan porukka ei niin kuin, tai sanotaan, että se olettamus perustuu esimerkiksi siihen, että on olemassa työsopimus. Sä olet täällä töissä, eikö niin silloin, kun mä sanon, niin kyllähän sä ymmärrät. Se on kaksi eri asiaa, ymmärtää ja seurata. Ja toimia. Ja eikö toimi, nimenomaan toimia sitten sen mukaan. Ja tästä tulee tämä kulttuurin osa palaset. Kyllä. Tästä. Mutta tuli vaan tästä mieleen, että miten sitä, siellä, mä otan sen Finpowerin vieläkin esimerkiksi Jorman Lilbakan kautta oli se, että siinä oli semmoinen tilanne, että ne teki Jormalle töitä. Pieni paikkakunta, Alaherma, Kauhajoki, Kauhava muistaakseni toinen, niin se vaati sen henkilön, että hänelle me tehdään. Kyllä. Ja sitten tämä henkilö muistaa sun vaimon nimen ja lasten nimet ja kaikki, mikä oli ja sehän se on ehkä yksityisyrityksessä vielä korostuu tämmöinen, mutta ihmisten saaminen liikkeelle on tärkeää. Mä palaan tuohon, kun sä mainitsit tuosta, että esimerkiksi formuloissa, että jos voitetaan, niin koko tiimi palkitaan jollain tavalla. Ja se on mun mielestä erityisesti se ehkä korostuu suomalaisissa yrityksissä. Tietynlainen näköalattomuus siitä, että insentiivien täytyy ensinnäkin koskettaa kaikkia. Ja sitten, että se insentiivien niin kuin asetanta pitää olla semmoinen, että siellä ei tule eturistiriitoja. Ja tosi usein niitä tulee. Ja se hajottaa kulttuuria, se hajottaa toimintamallia, se aiheuttaa sisäisiä eturistiriitoja. Mä muistan
vuosikymmenten takaa silloinen lakitoimisto, jota käytiin, järjesti tämmöisen ehkä 25 vuotta sitten seminaaripäivän asiakkailleen ja heillä oli yksi konkurssijuristi siellä kertomassa osaoptimoinnin haitoista. Tämä ei jäänyt yksityiskohtien muista, mutta jäänyt mulle elävästi mieleen. Oli tämmöinen perheomisteinen yritys, joka toimi puuteollisuudessa. Ja niillä oli paljon metsiä, niillä oli saha ja niillä oli vaneritehdas. Ja se meni konkurssiin. Ja tämä juristi oli ottanut sen pesän hoitonsa, tai hänet oli nimetty pesänhoitajaksi. Ja hän oli niin kuin hyvin nopeasti todennut, että tässä oli yritys, jolla oli kaikki elementit loistavaan menestykseen, mutta osaoptimointi vei sen konkurssiin. Eli siellä oli yksikkö, joka vastasi siitä metsävarannosta, ja siellä oli saha, joka vastasi sahan toiminnoista, ja siellä oli vaneritehdas, joka vastasi vanerin tuotannosta. Ja siinä oli käynyt niin, että metsäyksikkö niin oli myynyt metsää jatkuvasti, myös silloin, kun puuhinta oli alhaalla, koska heidän piti saada heidän tuottotavoitteet täyteen. Ja sitten taas kun saha, joka oli kuitenkin samaa siis konsernia, niin se pyrki ostamaan puuta halvimmalla mahdollisella, joten se osti sitä sieltä täältä tuolta eikä siltä omalta yksiköltä. Ja vaneritehdas taas tarvii hyvin niin kuin korkealaatuista puutavaraa. Ja koska metsäyksikkö pyrki optimoimaan metsän tuoton, niin ne pyrki myymään mahdollisimman niin kuin nuorena sitä metsää, jolloin vaneritehdas joutui ostamaan ulkopuolelta. Ja kun tämä oli arvioinut sitä tilannetta, niin hän totesi, että olisi ollut, että jos sitä olisi johdettu vain yhtenä yksikkönä, että kun puutavara oli halpaa, se olisi ostettu ulkoa, ja silloin kun se oli kallista, niin silloin olisi otettu omista metsistä, ja vaneritehtailla olisi kasvatettu omista metsistä sitä korkealaatuista puutavaraa, niin taas ollut niin kuin menestyä. Ja se on mun mielestä loistava esimerkki tämmöisestä osaoptimoinnin niin kuin tuhoisuudesta. Ja jos mietitään, että miten tämä niin kuin tänä päivänä esimerkiksi yrityksissä näkyy, niin se näkyy helposti siinä, että ensinnäkään kaikille ei ole insentiivejä, jolloin ei ole niin kuin yhteistä päämäärää, koska miksi olisi? Jos niin kuin sanoit, että johto olettaa, että koska tuolla on työsopimus, niin se on yhtä täydellä sydämellään mukana kuin ne, jotka on vaikka investoinut siihen yhtiön rahaa. No näinhän se ei missään tapauksessa ole. Et silloin iso osa niistä ihmisistä on niin sanotusti vain töissä. Mutta vaikka se olisi pienikin se insentiivi, kun se on siellä olemassa, ja niin, että se insentiivin niin kuin triggeri on kaikilla sama, pääjohtajasta ihan alimpaan ruuvinkiristäjään asti, silloin kaikilla on aidosti yhteinen päämäärä. Ja tuossa tullaan tuohon sun lempiaiheeseen, eli viestintään. Jos hyvässä kulttuurissa on avointa viestintää, mutta erityisesti siellä on tosi selkeää viestintää, niin että se viesti on sellainen, että kaikki ymmärtää, mikä sen viestin tarkoitus on. Sen pitäisi tulla myös hyvin oikea-aikaisesti huomioiden kaikki psykologiset vaikutukset, joka tekee viestinnästä itse asiassa organisaation sisällä aika vaikeaa. Joo, se on vaikeaa sen takia, että mä koen ehkä, paitsi että se on haastavaa, että viestintällähän on eri tasosta. Sähän voit tehdä ulkoista viestintää, nyt puhutaan niin kuin enemmänkin organisaation sisäisestä viestinnästä tai mä käytän enemmän ehkä niin kuin vuorovaikutusta, että sulla on kontakti toisiin. Että se ei ole niin kuin tuutista tulee jotain ulos ja sitten kuunnellaan. Ja mä käytän esimerkkiä aina tätä, että jos palataan vielä tämmöisen strategiaesittelyn, että johto tulee kertomaan, että me lähdetään Ruotsin markkinoille ja on lava ja se koko staabi ja henkilökunta on siinä ja sitten johtaja on kertoo ne asiat ja sitten tulee viimeinen slaidi ja kiitos ja sitten jengi taputtaa, katsoo vieruskaveri, että mistä me saadaan kahvia. Ja tämä on niinku semmoinen, niinku, että viestintä, kun jotenkin se
tämä on mun käsitys, että hyvin usein puhutaan, varsinkin kun käytetään sanaa viestintä, jos puhutaan esiintymisestä esimerkiksi, niin se on heti okei, että tämä on, niin kuin koskettaa mua, henkilöä, joka menee stagelle, eikö niin? Kyllä. Mutta viestintä on jotenkin sitä, se on vähän semmoinen default-toiminto hyvin usein. Ja silti puhutaan siitä, että viestintäjohtaja isossa yrityksissä, varsinkin pörssipuolella, niin viestintäjohtaja on hyvin läheinen, ja niin se onkin, hyvin läheinen työkaveri toimitusjohtajalle. Kyllä. Mutta silti se on, niin kuin se on erilaista viestintää, mitä siinä sitten tehdään, kun siinä enemmänkin pidetään, että tehdään kaikki by the book. Mutta se nimenomaan tämä niin kuin keskinäinen keskustelu. Mä oon näyttänyt, mä mainitsin tässä alussa siitä, että pidetään kuulokkeita palavereissa päässä, ja joka johtuu turvallisuudesta ja siitä, että vain yksi puhuu kerrallaan. Ja pidin muutaman kiinootin nyt tässä kevään aikana ja 2 paikassa ottanut. Ja mä puhun noille rakennusinsinööreille jonkin aikaa sitten. Ja sitten kun mä rupesin puhumaan ja näytin kuvan, missä Talli istuu kokouksessa luurit päässä, niin mä näin niiden ihmisten ilmeistä, että jes, tolla tavalla tämä pitäisi olla. Ja silloin, että jos ajattelet, että vain yksi puhuu kerrallaan ja se puhuu niin kuin 10 sentin päästä sun aivoista, niin se tilanne on ihan erilainen. Ja sen takia mä oon ehkä enemmän syvemmällä, mä oon niin kuin viestintäihminen, mä oon sisällön tuottaja, mutta myöskin sitä, että miten ihmiset toimii keskenään, nimenomaan sitä. Että yksi tämmöinen, mä käytän jotain tämmöisiä niin kuin elämäntotuuksia, että valitse sanasi harkiten. Sekin on, niin kuin, että jos on huono päivä, niin on parempi ehkä pitää suu kiinni ja näin päin. Mutta on hirveän monisäikeinen asia, nyt avasit aikamoisen. Se on tosi monisäikeinen asia ja mulla alkoi hymyilyttää, kun sanoit tuosta, että pääjohtaja sanoi, että mennään Ruotsiin, et cetera. Sehän nyt on ihan arkipäivää, kaikki sanoo sitä, mutta mun mielestä tässä on hyvä paikka tuoda niin kuin kulttuurin ja erityisesti niin kuin tämmöisen niin kuin esimerkillisen johtamisen malli. Mä käytän Elon Muskia tässä ja SpaceXää. Elon Musk tulee mukaan SpaceXään ja sanoo, että me mennään Marsiin. Niin suurelle osalle siinä vaiheessa häntä ei tuntaville, niin sehän näyttäytyy huruukkona. Joo, kyllä. Mutta ne, jotka on ollut hänen niin kuin toimintaympäristössään, jotka tietää sen toimintamallin, eli käytännössä sen kulttuurin, miten hän yrityksiä kehittää ja johtaa, niin ne on innoissaan. Ja ne uskoo siihen päämäärään. Niin nythän me tiedetään, että kysymys on vain ajasta. Se on ihan varmasti meidän elinaikana, kun SpaceX laskeutuu ensimmäisen kerran Marsiin. Se ei varmaan ole silloin ihminen mukana, mutta siellä on muutama robotti, jotka alkaa tekemään jotain perustutkimusta. Ja kaikilla SpaceXssä on niin kuin yhteinen päämäärä. Ei ole pelkästään yhteinen visio, on yhteinen päämäärä. Strategia, että me mennään kuuhun. No joo, kuusta puheen ollen siis. Mä en nyt varmaan, täällä on kuulopuheita, mutta mä oon kuullut, että mä en yhtään tutkinut, mutta muutama kaveri on tavannut kyseisiä henkilöitä, niin siinä Ice on jotain siinä on jotain tällaista kulttuuria, joka on niin kuin käsin kosketeltu. Mulla tulee vähän kylmät väreetkin tässä, koska mä en oikeasti tiedä, mutta henkilöt, jotka on mulle puhunut ja nähnyt ja kokenut niitä tilanteita, niin siinä on jotain erikoista, mitä suomalaisissa yrityksissä ei ole. Ne tekee kanssa aika iso asia, ei nyt Marssille, mutta se on aika iso asia, mitä ne tekee. Kyllä. Mutta tässä on yksi semmoinen detsku, mä oon detsku-ihminen, ja siinä tulee semmoinen mieleen, että just puhutaan tästä, kun taputetaan, lähdetään Ruotsiin ja näin poispäin, että ei lähdetä ihan Marsiin, niin mun mielestä yksi iso osa viestinnässä ja vuorovaikutuksessa on nimenomaan se, että nykypäivänä tämä on vähän ehkä klisee, mutta sun pitää jotenkin dramatisoida sitä eli sun pitää tehdä tarinaa, niin tarinahan on aina ollut vahva. Kyllä. Nuotioilla ja näin poispäin. Mutta mä näen uhkana ja semmoisena niin kuin priorisoinnin niin kuin puutteena sen, että näihin tilanteisiin mennään huonosti valmistautuneina
Ja vain siitä on kysymys, että sä näkisit itse vaivaa. Plus toinen on tämä, että sä ajattelisit niitä toisia ihmisiä enemmän kuin itseäsi. Koska aina on puhuttu asiakasymmärryksestä. Varsinkin B2C-puolella on vaikeaa, hirveitä kuluttajamassoita, että tietää, miten ne toimii. Miten ne valitsee maksulaatikon. Ja silti ne valitsee sen kai tänä päivänä melkein 90% tunteella. Kyllä. Ja sitten tässä tullaan tämä tunnevaikuttamiseen. Ja se vaatii siis niin kuin mun mielestä nykypäivän, mulla on asiakkaina muutamia tämmöisiä mun mielestä uudemman sukupolven niin kuin lahjakkaita, ja jos nähdään niin kuin potentiaalia johtajina. Ja niiden niin kuin se ajatus on niin kirkas, on luontevasti niin kuin toisia huomioivaa. Nyt sattumalta mulla on tämmöisiä henkilöitä. Ja se on hieno nähdä, että minkälainen potentiaali niillä on, miten ihmiset lähtee niiden mukaan ja näin poispäin. Mutta tämä vaivan näkö on sitä, että haluaa tehdä paremmin. Että vaikka se on vähän vielä mun mielestä korjaa, jos olet eri mieltä tai sanoa, jos olet eri mieltä, mutta silti se on niinku semmoista, että kaikki tämä kommunikointi on vähän pakkopullaa. Puhumattakaan mediakommunikoinnista. Että se on niinku vaikeaa, kun jotenkin koetaan, että mä en onnistu tässä. Mutta sä en onnistut, mä sanon vielä, sä onnistut silloin, kun sä oot oma itsesi sen toimittajan kanssa. Siinä sä onnistut. Siinä ei voi mennä pieneen. Joo. Mä tartun kiinni tuohon vaivan näköön ja niin kuin viestintään. Mä uskallan väittää, tämä perustuu aika pitkälti niin kuin vuosikymmenten kokemukseen yritysmaailmassa, yrittäjämaailmassa erityisesti, yrittäjäorganisaatioissa, ja on paljon ystäviä ja paljon tuttuja, jotka on rakentanut pieniä ja suuria yrityksiä, ja jonkun verran myös niitä, jotka on epäonnistunut. Ja ehkä semmoinen itselle tarttunut asia on se, että onnistujat pyrkii pois kiireestä, koska jos sulla on kiire, niin sulla ei ole niin kuin ikään kuin, sulla näennäisesti ei ole aikaa siihen vaivan näköön. Ja erityisesti ihmiset, joille on vaikeaa ottaa riskejä, eli tehdä päätöksiä, niin ne jää helposti semmoiseen luuppiin, jossa niillä on näennäinen kiire koko ajan. Ja se kiire johtuu siitä, että ne ei tee päätöksiä tai ne ei jaa vastuuta, anna muiden tehdä päätöksiä. Ja aikanaan omassakin yrityksessä, niin kun me karsittiin vähän päätöksentekijöiden määrää ja jaettiin vastuuta alaspäin, niin hommat alkoi sujumaan merkittävästi helpommin. Kuitenkin pääsääntöisesti ihmiset, joille annetaan vastuuta ja selkeät rajat siinä, että mitä siinä sun vastuualueessa on, että mikä kuuluu sulle, mahdollisesti esimerkiksi voi olla jonkunnäköiset vaikka eurorajat, että mitä sä voit kysymättä päättää, niin kun me aletaan antamaan vastuuta eli delegoimaan, niin joka askelma ylöspäin niin vapauttaa enemmän aikaa ja tuo kykyä semmoiseen niin kuin miettimiseen ja vastuullisuuteen ja sitä kautta myös siihen viestintään. Ja toi viestintä, mä otan käytännön esimerkin omasta firmasta. 20 vuotta sitten meillä oli aika vahvoja sisäisiä väärinymmärryksiä, joka aiheutti tietynlaista kitkaa ja jumitti tekemistä. Ja mä palkkasin semmoisen konsultin tekemään meille kaikista meidän sillä hetkellä aika pienestä, voisiko sanoa johtoryhmästä, niin tämmöiset disk-profiilit. Ja sitten ne käytiin ryhmässä läpi, missä tämä konsultti kertoi, että
nyt Jukka, niin sun tapa kertoa sun viestiä on tällainen, mutta PC:n kyky ottaa sun tollaista viestintätapaa vastaan, niin että PC ei kykene ymmärtämään, että mitä sä tarkoitat. Että PC:n tapa ottaa viestejä vastaan on tällainen. Ja sun, Jukka, täytyy koittaa pyrkiä mahdollisimman lähelle sitä sun ulos tulevaa viestiä muokkaamaan PC:n kykyyn ottaa viestiä vastaan. Ja vastaavasti PC, sun viestintätapa ulospäin on tällainen. Jukka ei pysty ottaa sitä vastaan. Että sun täytyy, teidän täytyy kohdata näin. Ja me käytiin sen niin kuin koko porukalla läpi, että miten kunkin täytyy puhua kullekin. Joo. Joka johti myös siihen, että kun mä halusin viestiä, niin mun piti eri ihmisille se sama asia kertoo ihan eri tavalla. Ihan eri sanoituksella ja myös erilaisella tone of voiceilla. Joku tarvii semmoisen niin kuin rautalankamallin, missä sulla on 5 sanaa, jotka kertoo sen kaiken. Toinen tarvii semmoisen mallin, missä sä käytät esimerkkejä. Että se, mitä mä ajan takaa, niin tarkoittaa tällaisessa tilanteessa tätä. Ja se on yksi mielestäni hyvin tärkeä, keskeinen elementti johtamista on se, että pystyt viestimään sillä tavalla, että jokainen kuulija ymmärtää sen viesti. Paljon puhutaan siitä, että pitää viestiä monikanavaisesti ja siinä ajatellaan sitä, että sulla pitää olla niin kuin erilaisissa välineissä sitä viestiä. Mutta monikanavaisuushan tarkoittaa myös sitä, että minkälainen se sama sisältö, minkälaisissa erilaisissa muodoissa se tulee, jotta se organisaatio, läpi koko organisaation ymmärretään, että mitä me ollaan tekemässä tai mitä sä haluat viestiä. Jos me tuosta on hyvä huomio toi, että ollaan eri taajuudella. Niin sitähän taisit tarkoittaa. Kyllä. Tai enemmän jopa sitä, että vähän niin kuin että puhuttaisiin eri kieltä. No joo, se on jopa niin, se on niin rajua. Kyllä. Ja kuitenkin, että ei vaan niin kuin, ei ymmärretä, että mä en voi käyttää näitä vaikka termejä tässä tieteessä. Tai esimerkiksi mun ex-yhtiökumppanilla yhdellä niin oli tapa käyttää kiertoilmaisuita kaikessa. Ja osalle ihmisistä niin se ei niin kuin kerta kaikkiaan mennyt millään tavalla se viesti perille. Ne ei niin kuin ymmärtänyt, mistä se yrittää kertoa mulle. Tähän saanko tarttua? Kyllä. Koska tämä on nimenomaan kun sanottamisesta kysymys. Puhutaan nyt vaikka sanottamisesta tässä. Tai käytetään sitä termiä. Niin se on niin kuin semmoinen, että hyvin paljonhan puhutaan tämmöisestä third grade languageista, eli myyjät. Sä olet myynnin ammattilainen, sä voit nyt haastaa mua tässä, mutta jos se on liian vaikeaa se kieli, eikö niin yritetään tehdä hienoa korulausetta, niin se ei liity, se ostamisen mahdollisuus heikkenee, eikö niin? Vai miten sä näet tämän? Siis tuli vaan mieleen tämä. Joo, no mä näen se sillä tavalla, että se on ihan samalla tavalla viestintää kuin kaikki muukin, että sun pitää kyetä viestimään sillä tavalla, joka se kyseinen kuulija tai vastaanottaja kykenee ottamaan vastaan. Ja tässähän on esimerkiksi vaikka myynnissä niin se, että vaikkapa niin kuin kirjallinen tarjous, niin mä itse esimerkiksi on semmoinen ostaja, että mä haluan, että kun mulle tulee kirjallinen tarjous, niin se on 5 riviä, siinä pitää lukea se. Mä voin jatkaa lukemista sen jälkeen, jos siinä on se, että mitä mulle ollaan myymässä ja mikä se investointi on. Sitten sen perään voi olla tiivistettyjä, että mitkä ne niin kuin syyt, mitä hyötyä mulla on siitä investoinnin tekemisestä. Sitten taas osa haluaa hirvittävän vaikkapa teknisen, niin kuin, että ne ei välttämättä ajattele sitä ollenkaan siltä kannalta, että ne haluaisi tietää niitä hyötyjä. Ne haluaa tietää vaikka teknologioita tai autokauppa on mun mielestä loistava esimerkki. Joku auto-ostaja, niin se haluaa tietää ihan täsmälleen, että mikä neliveto
ratkaisu tässä autossa on ja et cetera. Toinen haluaa vaan, että pitää päästä mökille, että onko se nelivelo? On. No hyvä. Ja onko se punainen? Niin. Hei, ymmärrät, että tämä liittyy, mun on pakko tarttua tuohon autokauppaan. Mä olin yhdessä mediayhtiössä liiketoimintajohtajana ja mulla oli iso autofirma. Sai toimari, hän oli toimari multa jo silloin, niin tai yhden merkin toimari, sanotaan ehkä näinkin. Mutta ja sitten alettiin keskustelemaan tästä käyttövoimista ja dieselin ja bensan ja sähkön ja pikkuhiljaa. Ja sitten me tehtiin semmoinen juttu, että se oli vaikea saada se myyntiporukka niin kuin laulamaan niin kuin samaa nuottia. Sehän on mahdotonta, kun mennään eri paikkakuntiin. Kun sä tiedät, että mikä on myynnin organisoinnin yksi niin kuin vaikeus on just tämä. Mutta siinä kommunikoinnissa tehtiin sille, että mä menin, oli semmoinen sisähalli, että mä kuvaan tämän tilanteen, eli siis sisäjalkapallokenttä. Iso kupoli. Ja me mentiin sen, futis oli niille tärkeä, brändille tärkeä asia, ja siitä sain niin kuin kontekstin sille, ja istuttiin keskiympyrässä kaksistaan. Ja ruvettiin käymään asioita. Mä näytin hänelle erilaisia sanoja, joista hänen piti sitten rupea kertomaan sitä. Ja siinä samalla puhuttiin tästä, että miten ihmiset saadaan ymmärtämään tämä käyttövoimaero, että kun tavallinen kulkija ei voi edellyttää, että kaikkia miettii, että kuinka paljon bensa maksaa ja kuinka paljon kuluttaa ja näitä tämmöisiä asioita. Ja sitten tehtiin video siitä ja pantiin se siis tuonne ihan YouTubeen, mutta se oli enemmän sisäiseen käyttöön tehty. Niin se, missä mä itse mulle tunsin siitä tosi suurta mielihyvää se, että kun me keksittiin yhdessä tämä asia, niin se palaute myyjiltä oli se, että kiitos hänelle siis tälle johtajalle, kiitos kun sanotit meille tämän vaikean asian. Sillä oli kaksi puolta. Toinen oli se, että hän teki sen hyvin, mutta sitten toinen oli se, että hänen asemansa, tämä on mun tulkinta, hänen asemansa takia, niin sä olit ikään kuin frontissa, ihan siinä niin kuin etulinjassa, eli siis siinä tapauksessa pikkasen julkisuudessa, että kun hän kerran sanoo noin, niin silloinhan asia on näin. Mutta se oli hienoa kuulla se palaute, ne oli aidosti. Ja toihan on tommoinen tapa, niin kuin, toi on yksi tapa, millä kulttuuria yrityksessä rakennetaan. Että sä näytät esimerkkiä ja toimit sen mukaisesti. Ja siinä on usein, väärin ehkä sanoa usein, mutta liian usein, niin on niin, että sanotaan yhtä ja tehdään toista. Eikö juuri näin? Ja tähän mä tuun saman tien, että on se, että kun mulla oli myös yksi keissi, missä tehtiin tämmöinen, aloitettiin tekemään, sanotaan näin, ei yritetty, vaan aloitettiin tekemään brändin muutosta vähän niin kuin, että kommunikoidaan eri tavalla. Ja mulla oli myös hyvä konsultti, joka sanotti niin kuin tämän niin kuin olemassaolon tai tämän, mikä tämä on tämä reason to exist, tämmöinen olemassaolon tarkoitus. Joo. Niin ja sitten hän teki siitä mielestäni tosi hyvän siitä tekstistä. Ja sitten meillä oli hyvin semmoinen intiimi tila, ei ollut paljon porukkaa, mutta oli muutama 10 ihmistä ja hyvin intiimi tilaisuus sitten käydä tätä asiaa. Ja mä totesin, kun mä katsoin näitä ihmisiä, että nämä ei ole niin kuin ollenkaan ymmärrä, mistä tässä mennään. Ja hän oli nähnyt, tai kaveri nähnyt tosi paljon vaivaa, ja mä olin tyytyväinen siihen, mitä se löydös oli. Ja vasta jälkeenpäin on miettinyt tätä tilannetta, että ne olisi pitänyt käyttää niin kuin vielä enemmän, se voi tiivistää, se voi muuttaa, se olisi voinut olla video, se olisi voinut joku tämmöinen, ehkä jopa siis niin kuin vielä ulkopuolelta tuleva ääni. Niin, ja tämä on semmoista niin kuin, että toi on niin kuin todella, tuli vaan tästä just nimenomaan autokaupasta mieleen tämmöinen, se on todella siis tosi sensitiivistä ja tämmöistä niin kuin tärkeää, että nämä asiat, varsinkin tärkeät asiat, pitäisi pitää vain niin kuin simppeleinä. Että siinä ei tarvita korulauseita ja muita. Tässä oli nyt vähän brändistä kysymys, oli pakko niin kuin maalata. Mutta se on semmoinen niin kuin este kanssa, ja se nostaa sitä kynnystä, jos ei ole sitä kulttuuria. Jos ajatellaan vaikka viestinnän tai vuorovaikutuksen kulttuurin osana, että jos ei ole esimerkiksi sisällöntuotannon kulttuuria, tai aina puhutaan, niin kuin, että vähän koputetaan mikkiin ja niin kuin tämmöistä, että vaan nyt saadaan tämä homma hoidettua.
niin se on iso asia sitä. Ja sen takia mun mielestä tässä mediaympäristössä, jos puhutaan niin kuin yrityksistä medioina ja näin poispäin, niin kyllä se on semmoinen asia, mihin pitäisi niin kuin panostaa. Mutta se tulee kuitenkin loppukädessä mun mielestä sieltä ylimmästä johdosta se asia. Ja varsinkin jos on yhtiöitä, missä vaihtuu ajatellaan, että jos on vaikka 3 vuoden stinttejä tai jotain tämmöisiä johtajia, niin kyllä se on niin kuin aika vaikea pitää sitä yllä, kun just on niin kuin rakastuttu tai ihastuttu tai vihastuttu. Eikö niin? Ja sitten taas tulee uutta. Et mä en tiedä, miksi siinä on mä oon puhunut näiden konsulttiyhtiöiden kanssa tästä, että kun tehdään niin kuin transformaatio niin kuin plänäystä, siis suunnitellaan niin kuin muutosmatka. Ja mä oon niin kuin jotenkin todennut, että yhden yhtiön niin toimari sanoi mulle, että hetkinen, mutta että kun sä puhut tästä, että meillä ei noissa tiimeissä ollenkaan viestintäihmisiä. Ja se on iso asia tuoda transformaatio pöytään. Kyllä. Sitten pitää samaan aikaan jatkaa business as normal, usual, eikö niin? Pitää jatkaa sitä normaalia bisnestä niin kauan, kun päästään kiinni siihen. Ja tämäkin on yksi asia, niin kuin, että sun pitäisi olla, mä käytän tämmöistä lausetta, että be ahead of the problem, not behind the problem. Että tässä pitäisi olla tässä koko viestintässä ja vuorovaikutuksessa ja kulttuurissa, pitäisi olla koko ajan niin kuin sillä tavalla askeleen edellä, että ottaa huomioon, mitä voi tapahtua. Ja tähän liittyy nimenomaan se, että sun pitäisi tuntea se porukka, kenet pitää saada mukaan. Siis oikeasti tuntee. Ja on se mahdotonta, jos sulla on 200 ihmistä töissä tai muuta, niin miten sä sen tekisit. Mutta se on niin kuin mun mielestä, siinä käytetään niin kuin mediallisia keinoja. Se on mun näkökanta siihen. Mutta yksi karismakin riittää, yhden henkilön karismakin saattaa riittää. Niin, mä se just sanoa, että käytetään SpaceXää esimerkkinä. SpaceXn listautuminen tällä viikolla. Tämä on nauhoite, joten se voi olla, että siitä on jo ulos tullessa useampi viikko, mutta SpaceXn listautuminen tällä viikolla niin loi tuhansia miljonäärejä. Totta. Ja muistaakseni, oliko 400 miljonääriä. Valtavan määrän varakkaita ihmisiä. Ihan niin kuin SpaceXn kahvilan henkilökunnasta lähtien ne on saanut osakkeita osana palkkaa vuosien varrella. Siellä on hitsareita, ihan kaikenlaisia. Kyllä. Se on mun mielestä hyvä osoitus siitä, että miten viestitään sanattomasti. Että miten tärkeä osa meidän organisaatiota sinä olet. Että me halutaan, että sä oot osa meidän yhtiötä. Ja kun meillä kaikilla on yhteinen päämäärä, SpaceX tulee viemään ihmisen Marsiin. Se tulee perustamaan tukikohdan kuuhun. Asioita, jotka pelkästään 10 vuotta sitten oli lähinnä niin kuin tieteiselokuviin kuuluvia. Niin, todellisuuden kanssa niin kuin täysin irrationaalisia asioita. Ja kuitenkin käytännössä niin Elon Musk johtajana on ylläpitänyt niin sijoittajien kuin henkilökunnan uskoa siihen, että me pystytään tekemään tämä. Ja kun sitä uskoa on pystytty ylläpitämään sisäisellä viestinnällä, tarinankerronnalla, mutta sen lisäksi myös sillä, että ne insentiivit on ollut kaikille ja ne insentiivit on ollut yhtäläiset, niin kuin samaan päämäärään tähtäävät. Joo, se on onkin nimenomaan se, niin kuin me puhuttiin näistä insentiiveistä ihan tässä alussa, että se on, niin kuin, se on tietysti vaikea. Mutta mä vähän niin kuin sillä en opponoi, mutta mä just mietin tätä, että miten porukka yleisesti ymmärtää Suomessa, että mitä se tarkoittaa olla Elon Musk tai joku vastaava. Että se on niin kuin, kaikki johtajathan haluaa siihen asemaan, eikö niin? Ja miten se saataisiin niin kuin matalammalla, eikö niin sä voit
sä voit laittaa sen insentiivin siihen mukaan ohjelmiin ja ottaa. Sehän on hyvin paljon siitä niin kuin johdosta kiinni. Totta kai loppukädessä myös omistajista kiinni, mikä se onkaan se järjestely. Mutta että mä oon ehkä sen verran old school niin kuin siinä, että kuinka moni, että uuden sukupolven ihmiset, uuden sukupolven johtajat, niin miten saadaan luotua tuommoista kulttuuria, missä että sä oot niin kuin, otan toi Ferrari on hyvä esimerkki, että se niin kuin, että sä oot tehnyt aikoinaan Enzo Ferrarille töitä, nyt sä teet niin kuin Elon Muskille, ja siellä on niin kuin, ja siihen tämä perustuu ihan sama. Richard Branson teki, niin kuin toi Branson teki samalla lailla. Kyllä. Se Branson, joo. Ja sitten että se vaan syntyy, koska se ne johtuu siitä, että ne osaa toimia niin kuin mediana ja ne haluaa olla esillä, ja totta kai siinä on egoa myöskin mukana ja pitää olla. Pitää olla. Joo, mutta just sitä, että se vaatii, että mä väitän, että jos haluttaisiin ton kaltaisia johtajia, niin niitä syntyy vaan silleen, että niitä ei niin kuin oikeasti haeta, vaan sitten niin kuin joku osuu sitten niin kuin oikeaan paikkaan ja sitten lähtee, koska semmoisia on niin kuin tosi paljon. Ja vaikka ne ei ole noin isossa mittasuhteessa, niin silti se on niin kuin mahdollista tehdä iso vaikutus ja nimenomaan kulttuurillinen vaikutus koko siihen jengiin, kenen kanssa tehdä töitä. Mä tartun tuohon johtajuuteen, koska se on yksi tämmöinen niin kuin merkittävä kulttuurillinen asia menestyvissä organisaatioissa. Riippumatta siitä, puhutaanko me niin kuin yrityksistä tai jopa kulteista tai mafiasta, armeijoista, niin on se, että johtajia kasvatetaan. Kulttuuri on siinä organisaatiossa on sellainen, että sieltä kasvatetaan johtajia. Koska missä tahansa organisaatiossa, jossa tuot johtajan ulkopuolelta, niin se jollain tavalla rikkoo sitä olemassa olevaa kulttuuria. Sehän on esimerkiksi yhtiössä, niin se on hyvä juttu, jos se kulttuuri on huono. Niin silloin me halutaan tuoda sinne sellainen johtaja, joka tuo kokonaan uuden tavan toimii, karsii siitä organisaatiosta sellaiset yksilöt, jotka ei kykene semmoiseen. Ja mä nyt käytän tässä esimerkkinä vaikka mafiaa, nimeämättä minkään niin ammattimaisessa rikollisorganisaatiossa ei suvaita niin kuin minkäänlaista epärehellisyyttä organisaatiota kohtaan, eikä niin kuin oman edun tavoittelua ohi organisaatio. Sparta, niin kuin kaupunkivaltio aikoinaan hyvin kuuluisa, on myös hyvä esimerkki siitä, miten lapsesta lähtien niin sua kasvatettiin ja sua koulutettiin kohti tiettyä roolia. Se koko yhteiskunnan kulttuuri oli sellainen, että kaikilla oli tarkoitus, jokaisella yksilöllä oli tarkoitus, oma paikka osana kokonaisuutta. Ja semmoista oman edun tavoittelua ei hyväksytty. Sitä katsottiin hyvin paheksuvasti. Spartan kukoistusvuosiin liittyy totta kai paljon myös niin kutsuttujen Heleenien eli orjien hyväksikäyttöä ja sen tyyppistä, joka sitten on semmoinen negatiivinen ilmiö, mutta niin kuin kulttuurillisesti niin siellä rakennettiin jatkuvasti, kehitettiin niitä yksilöitä organisaation sisältä. Ja Apple on mun mielestä hyvä esimerkki. Totta. Steve Jobs, kun jäi pois, niin Tim Cook astui käytännössä siis erittäin suuriin saappaisiin. Onnistui ihan täydellisesti. Aivan täydellisesti. Hän tunsi kulttuurin. Hän tunsi kulttuurin ja hän oli osa kulttuuria. Se kysymys ei ollut pelkästään siitä, että hän tunsi, vaan hän oli osa. Steve Jobs niin kuin
hahmona ja johtajanahan on niin kuin hyvin ristiriitainen. Ja Yleensä johtajat, näkyvät johtajat ehkä on. Kyllä, mutta hänellä oli selkeä päämäärä. Ja käytännössä ne yksilöt Applella, jotka ei uskoneet siihen niin kuin yhteiseen päämäärään, niin ne ei myöskään kestänyt siellä. Se kulttuuri oli sellainen, että silloin siitä organisaatiosta pudottiin pois. Ja toisaalta siellä annettiin tilaa luovuudelle. Kuka tahansa saattoi tuoda pöytään jonkun asian, joka on todella merkittävä, kuten esimerkiksi se kuvien rullaus. Joo, totta, joo. Niin hyvässä organisaatiokulttuurissa pyritään ensinnäkin siihen, että siellä on niin kuin urapolkuja, siellä on kasvupolkuja ja tulevaisuuden johtajat täytyy rakentaa organisaatioiden sisältä. Ja Suomessa ehkä usein on ongelmana se, että me ollaan oikeasti aika tosi pieni markkina. Kasvavatkaan yritykset ei niin kuin kasva määränsä enempää, jos ne pysyy kotimaan markkinassa. Ei ole olemassa semmoisia samanlaisia mahdollisuuksia koko organisaation kasvuun kuin vaikkapa Keski-Euroopan tai USA:n markkinoilla, että siellä tulee tiettyjä niin kuin pullonkauloja, mutta se ei tarkoita sitä, etteikö me voitaisiin toimia yrityksissäkin sillä tavalla, että me pyritään maailmanvalloitukseen. Me halutaan kasvattaa niitä yksilöitä sieltä organisaation sisältä. Tuo on hyvä pointti, varsinkin koska me joka tapauksessa kansainvälistytään koko ajan ja porukkaa liikkuu eri maista ja osaajia tulee, niin se on niin kuin se mindset, mitä tarvittaisiin, on nimenomaan, että vähän ollaan niin kuin turvallisuuden hakuisia täällä. Tämä nyt yleistän kadunkulkijana tätä asiaa, mutta että ei ole semmoista että joillakin on ambitio, mutta se ambitio on ehkä semmoista, tai varmaan monella on ambitio tietysti omistajilla firmoissa ja sitten varmaan johdollakin, mutta semmoista niin kuin näkyvää, sen takia tämä Steve Jobs on niin kuin hyvä, nämä on hyviä esimerkkejä, koska ne on saanut ne on tehnyt valtavan isoja juttuja myöskin, mutta mä väitän, että Suomessakin löytyy paljon semmoisia yhtiöitä, joissa tehdään aika niin kuin, tehdään ihmeitä. Kyllä. Ja ehkä sieltäkin pitäisi tulla ehkä esille, mutta Suomessa tämä vaatimattomuus pitää asian, että eihän mä nyt kuitenkin, ja nyt mä vähän taas yleistän, että jos joku kuulija on eri mieltä, niin mielellään kuulen, että Suomessa kuitenkin uudet sukupolvet on tottunut muun muassa vuorovaikutukseen enemmän kuin vanhan sukupolven porukat. Tämä mun alue tästä vielä mukaan tähän. Ja se on niin kuin, joo, mutta toi on hyvä pointti. Mutta semmoinen, tämä liittyy mun mielestä, jos mä hyppään pikkasen sivuraiteille tästä äskeisestä. Steve Jobs ja Apple ja nämähän on brändejä. Puhuttiin brändeistä aikaisemminkin niin kuin Ferrari liittyen. Ja se on ehkä semmoinen asia kanssa, että hyvin vähän kuitenkin loppukädessä tuodaan asioita näkyväksi. Ehkä mä oon tämän jo tässä nyt aikaisemminkin mainittu, mutta että ihmisten tuleminen näkyväksi tai asioiden tuleminen näkyväksi, kun puhutaan viestinnästä, niin se ei riitä, että sä lähetät niin kuin tiedotteen, joka olisi niin kuin mustaa valkoisella, vaan sun pitää tehdä aina joku. Mä oon sen verran, niin kuin mä sanon, että mä oon niin kuin brändi-ihminen ja tämä Formula 1 on osoittanut, että se koko se niin kuin, estetiikka on niin improvisoiva. Siis se on kaikkia, niin kuin, ei improvisoiva, vaan tämmöinen niin kuin, herättää tämmöistä niin kuin ihailua ja tämmöistä, niin se on niin viimeisen päälle tehtyä. Ja tässä minun on pakko kertoa niin kuin tulevista sukupolvista yksi asia, joka liittyy, ja tämä on niin kuin kulttuurin alkua, siis mun mielestä. Olin tässä, oliko tänä keväänä, joo, niin olin siis, tai kevättalvella oli siis penkkarit, ja mä olin junassa menossa kaupunkiin, ja siinä oli iso lauma sitten haalari-tyyppejä siinä, sitten mä kiinnitin huomiota, että mä istuin niin keskellä semmoista niin tyttölaumaa siinä. Niin kuin, ja ne oli kaikki siinä. Sitten mä rupesin katsoa, että hetkinen, että niillä on kaikilla niin Formula 1 vaatteet päällä. Haalarin alla oli Red Bullin, tiedätkö, niillä oli oman Lando Norrisit ja systeemit. Ja
Ja tämä liittyy siis brändeihin, miten se voi tulla esille, on se just, että ensinnäkin mä hirveästi mietin nykypäivän maailmassa, että kun mä oon vanhempi henkilö, että voinko mä puhua nuoremmalle naiselle junassa. Oikeasti mä otin tästä, niin kuin, no okei, sitten mä ajattelin, että tämä on hyvä jengi, että mä kysyn, että saanko kysyä yhden kysymyksen. Että teillä on aika makea menoa, että sitten tajusin, tai niin, tehdään penkkarit ja näin. Sitten saan kysyä yhden kysymyksen liittyen Formula 1, että teillä on kaikilla selvästi päällä nämä vaatteet. Ne sanoi, että ja sitten mä kysyin sitten siinä lähimpänä olevalta, että mikä tuossa Formula 1 siis vetää. Sitten se oli alkaa hiljaa sanoa, että kyllä se on se estetiikka. Ja mulle se todistaa sitä, että kun tulee, siis brändithän tulee paljon räikeämmiksi ja kaikkea tämmöistä. Ja semmoinen, että se Formula 1 on ainakin mulle opettanut semmoisen niin kuin tosi pieteetillä tehdyn, kaikki tapahtumat, kaikki niin kuin ulkoasut ja kaikki mietitään. Ja sen takia palaan tähän alussa, kun puhuttiin näihin uniformuihin. Että uniformut selvästi, että nämäkin jalkapallojoukkueilla on kannattajia Formula 1, niin nimenomaan firmojen just se kulttuuri, että sulla olisi niin kuin, kun kasvatetaan, kun sanoit, että kasvatetaan johtajia ja näin päästä, niin sä opit niin kuin pienemmillä paikkakunnilla, missä on paljon hyvää teollisuutta, niin siellä liikutaan ehkä vähemmän. Mutta kyllä niihinkin sitä KV-porukkaa tulee mukaan ja näin poispäin. Mutta nimenomaan se tämmöisellä niin kuin, että kenelle tehdään töitä. Mä niin kuin tiedän nyt takaisin samaa kehää, mutta sun pitää tietää, miksi tätä tehdään ja mitä sillä saa aikaiseksi. Ja sen takia mulle jäi näistä keskustelusta, mitä mä siihen Ice-aihin aikaisemmin mainitsin, niin jotenkin siinä musta tuntuu, että siinä niin kuin loksahtaa kaikki asiat paikalle. Mutta siinä onkin sitten mun mielestä nuoremman sukupolven jengiä tekemässä. No, tartun tuohon, että pitää tietää, mitä ollaan tekemässä. Ja kenelle ollaan tekemässä. Mutta erityisesti, että mitä ollaan tekemässä. Otetaan taas se Formula 1, että minkä takia Formula 1 tiimit vetoaa niin kuin globaalisti semmoisiin henkilöihin, erityisesti nuoriin, jotka haluaa olla maailman huipulla tekemässä jotakin sitä, mitä ne on tekemässä. Niin sehän liittyy siihen, tämä on jälleen tämmöinen niin kuin viestinnällinen kysymys. Kaikille on täysin selvää, että kun Formula 1-talli on mukana, niin sillä on vain ja ainoastaan yksi päämäärä. Se on voittaa. Kyllä. Se ensimmäinen päämäärä on voittaa aikaa, jotta toinen voittaa osakilpailu ja voittaa mestaruus. Ja se on viesti, se tulee, sitä ei tarvitse enää sanoa kenenkään. Se on viesti, jonka se koko F1-organisaatio tuo, että me ollaan kaikki täällä vain yhtä ainoaa asiaa varten, me ollaan voittamassa. Ja sen tyyppistä viestintää me tarvittaisiin myös niin kuin erityisesti mun mielestä suomalaisissa yrityksissä. Että ei me ole tultu tänne niin kuin tekemään duunia 8-4, me ollaan tultu tekemään voittamista. Mitä ikinä se sitten siinä kyseisessä organisaatiossa on ihan sama, että jos se on metallipaja jossain pienemmällä paikkakunnalla, niin me ollaan tultu tekemään parasta, mitä me voidaan tehdä. Tai sitten ISI-tyyppinen. Että kaikilla on selvä se, että me tullaan joka päivä, kun me tullaan tekemään niin kuin parasta, mihin me pystytään. Ja kaikilta odotetaan sitä, että jokainen tekee parhaansa. Mulla on nimenomaan parhaansa. Sehän on niin kuin, että suomalaiset on kuitenkin tunnollisia tekijöitä. Mutta se, mikä tässä on itse asiassa, nostit nyt hyvän asian esille, että miten se voitto tehdään yrityksissä näkyväksi. Ja urheilussa se on, eikö niin, jalkapallossa maali, eikö niin, voittaa matsia, tullaan autourheilusta, moottoripyöräilystä tullaan yli maaliviivan ensimmäisenä tai siinä. Ja sitten jos sä näytät niin kuin luvun, mä niin kuin, että sä näytät firmassa luvun, että me ollaan päästy tähän 333,2 miljoonaan. Iso luku, mutta kun se oli viime vuonna, se oli niin kuin 332,9, eikö niin? Niin se ei vielä, se luku kertoo vaan sitä, että kun me ollaan päästy tavoitteeseen, niin ehkä että tulee bonareita tai että meidän niin kuin olemassaolo säilyy tai jotain muuta. Mutta näissä kohdissa pitäisi tuoda aika paljon esille sitä, että mitä silloin on saatu aikaan. Ja sitten nyt tullaan siihen, että jos ei mitään muuta ja niin kuin ole muuta kuin se, niin semmoinen referenssien käyttäminen, siis nykypäivänä siis haastatella asiakasta on niin kuin
että se tulisi kertomaan, miten hyviä te olette, ilman että sanotaan, että tuletko kertomaan vaan, että miten tyytyväinen, kun se on vähän semmoista liian laimea. Se pitää olla niin kuin ihan oikeasti sitouttaa sitä asiakasta, että tuu puhumaan meille tästä asiasta. Ja ne tulee oikeasti, kun niitä pyytää. Kyllä. Tekee hyvän käsikirjoituksen, tekee hyvän tilaisuuden, ne tulee mielellään. Ja mä olin tosiaan mediayhtiössä töissä ja mä tein semmoisia, oli silloin korona-aika ja sitten tutkittiin niin kuin konsultti kävi puhumassa eri asiakkaille ottamassa niin kuin näkemyksiä meistä. Ja jengi oli ihan ihmeessä, että sä nyt voi asiakkaalta mennä kysymään tuommoista. Mutta se oli ulkopuolinen kaveri, joka kävi kysymässä, että miten toimii. Ja sitten me tehtiin siitä semmoinen, mä tein oikein live-lähetyksen, niin kuin, koska jengi ei saanut olla yhdessä. Joo. Niin se vaikutti hetken ihan niin kuin älyttömästi se, että sanoiko se tosiaan noin. Sitten kun mä otin välillä, mä sanoin, että voisin ottaa kuukausikokoukseen asiakkaan puhumaan niin kuin oman vuoron, niin kuin kaikki oli tietysti verkossa siihen aikaan. Eihän se voi nyt meidän kokouksiin. Niin silloin on oma slotti, silloin tämä 10 minuuttia tässä ja se lähtee ja meidän lähetys jatkuu sitten. Että tämmöisiä ihan tässä mä näen sitä, että nämä ei ole mitään rakettitiedettä, enkä mä niitä keksinyt, vaan enemmänkin sitä, että jotain pitää niin kuin tehdä, jotta saadaan, niin kuin se kulttuurihan tulee näissä näkyviin. On se sitten niin kuin sitä päivää vai ei, mutta se on kuitenkin osa sitä, että yksi osa kulttuuria on sitä, että me keskustelemme avoimesti asiakkaiden kanssa. Ja kuuntelemme. Varsinkin kuuntelemme. Asiakkuuksista ja asiakaskokemuksesta ja kaikesta siihen liittyvästä, niin mehän voitaisiin puhua jälleen kerran 6 tuntia. Mutta olisiko meidän tänään hyvä lopettaa tähän? Joo, tämä oli ihan loistava alku tälle keskustelulle ja niin kuin sä taisit jossain vaiheessa sanoakin, niin viimeksi kun juteltiin, niin piti tunti jutella, niin 6 tuntia juteltiin. Että tämä on erittäin hyvä. Kiitos paljon, tämä oli hyvä keskustelu. Joo, kiitos.